Olihan niitä ihania venäläisiä mummoja siinä. Kyllä. Mutta nyt meillä on, hyvät katsojat, Maailma tänään -ohjelmassa luvassa pätkiä, otteita parhaimmista vuosituhannen vaihteista tämän lähetyksen aikana. Ja aloitetaan Kiribatista. Ja Fitchiltä. Sitä on roskit 11 tuntia, kun Fitchillä vaihtui vuosituhat, ja tässä taidetaan olla jo Australiassa. Tässä on kuvia Sydneystä. Ilmeisesti ne Australian vuodenvaihtumiset ovat olleet ihan mieliinpainuvimpia näistä tähän mennessä nähdyistä. Ja Australiahan on sen verran iso maa, että siellä on vaihtunut moneen kertaan. Mm. Ja tässä ollaan Tokiossa. Ja tuossa äskeisessä. Kyllä on huikeita, huikeita viritelmiä ja ilotulitteita tarjolla. Tuossakin mainio idea. Siinä on Peking ja Kiina. Tianjin. And may the Filipino people and the rest of the world, created in your own image and likeness, worthy to be called your children, not ja only in this tässä new millennium, but for all time. Onnellista uutta vuotta kaikille, kuuluu iloinen lapsen ääni. Ja sitten hypättiin Taiwaniin, Taiwanille. Kyllä on maailman ilmakehä saanut tämän kuluneen vuorokauden aikana, jos jonninmoista tavaraa ja tyrskettä tuonne taivaalle. Ja itse asiassa muuten, jos tarkkoja ollaan, niin tässä koko tätä vuosituhannen vaihtumista on leimannut rummut. Se johtuu siitä, että sydämen äänien jälkeen rummut saattavat olla se toinen yleisin asia, minkä ihminen tavallaan on kuullut, koska kaikki ihmiset hyvin varhaisessa elämänvaiheessa naputtelevat ja rummuttelevat jotain. Ja tässä voidaan löytää myös symboliikkaa sille, että tavallaan rummun viesti kulkee vanhalta vuosituhannelta uudelle vuosituhannelle. Kyllä. Ja sitten yllätys, yllätys, myöskin Helsingin Senaatintori tarjoaa meille suomalaisille rummuja. Tarjoaa noin 100 rummuja. Joo.
Intiassa. Ja tässä nähdään Sri Lankan vuosituhannen vaihtumista, joka on siis tapahtunut jo joitakin tunteja aikaisemmin. Ja sitten seuraavaksi valmistaudumme menemään saksalaiselle kielialueelle ja paikka on Viini ja maa on Itävalta. Itävaltalaiset meinaavat herättää Johann Straussin henkiin. Näin tapahtuu ainakin ennakkotietojen perusteella. Ja tässä vaiheessa on ehkä syytä muistuttaa siitä, että tuo reilu puolen tunnin kuluttua siirrymme Helsingin Senaatin torille, jossa todella nähdään ensin hieman tanssia ja rummutusta. Ja sitten vaihdetaan kaikessa rauhassa, kaikessa hiljaisuudessa pimeän Suomen kauniin kaupungin Helsingin keskustassa Senaatin torilla tuo vuosituhat. Kylläpä te olette runollinen tänään. No tässä alkaa olla, kato, tähän aikaan päivästä jo sellainen olo, että runo tulee väkisinkin pintaan. Runo tuo sanojen oiva temmellyskenttä. Mutta nyt valssin kuninkaan pariin. Itävalta. Ja nyt mennään sitten suoraan lähetykseen. Meillä on suora yhteys Viiniin, Itävallan pääkaupunkiin, valssin kuninkaan kaupunkiin. Ja tämä kuva avautuu kaupungin talon edustalta. Väkeä on valtavasti. Ja kuten ainakin tekstissä kerrotaan, niin siellä ei kyllä. Sinne on Johann Straussiksi pukeutunut näyttelijä, joka johtaa tuota kuoroa. Gestatten Sie, dass ich mich vorstelle, Johann Strauss. Saanko esitellä itseni? Olen Johann Strauss. K&K Hofballmusikdirektor und immer noch. Olen säveltäjä. Ja edelleen hallitseva valssin kuningas. Voitte kutsua minua tuttavallisesti vaikkapa Saneksi. Ja koska tämä vuosi on minun juhlavuoteni, niin olen ajatellut vähän katsella ympärilleni Viiniä ja ottaa selville, että tunnetaanko minua ja minun musiikkiani millään. Tässä yksi. Otellaan ruusu. Thank you.
tässä balettiin esitys Etelän ruusujen tahtiin. Danke. Sehen Sie, feiern können Sie noch immer, meine Wiener. Joo, kiitoksia. Haben Sie mich auch nicht. Also, Prost. Strauss tuntuu kovin tyytyväiseltä, että kyllä. Viiniläiset todella osaavat juhlia ja tuo esityskin oli ihan mukiin menevä. Ja lentäviä possuja sanoo täällä. Was höre ich denn da? Eine vertraute Sitten hän melodie. Kuulee jotain kummallista, jotenkin tutustusta ääntä. Na, ich glaub, das könnte mir gefallen. Na ja, kuulostaa kuitenkin ihan omituiselta. Und später hat dann jemand gesagt, ich wäre der erste Popstar. Was immer das auch bedeuten möge. Dann, Shani, joo, sitten hän muistelee, että juu, kyllähän minuakin sanottiin ensimmäiseksi pop-tähdeksi aikana, niin nyt hän menee lähemmäksi kuuntelemaan sitä musiikkia, joka on vähän omituista, mutta jotenkin tuttua. Kuunnellaan mekin. They called me the king of waltz long ago, more than 100 years. Nyt hän kertoo räppinä sitten. Exciting, the music from the Viennese ground, so listen to the waltz in the modern sound. Alle klatschen mit. Johann Strauss melodies known near and far. After all these years, I'm a real big star. The message of my music is love and hope. Vieläkin näiden vuosien jälkeen olen tosi suuri tähti. Se on tietysti suomennettava tuo sana räpiä. Sehän on tietosana kirjan mukaan hakkaavaa puhelaulua. Joo. Ja sanoi, että tämä on nyt sitä 99 vuoden musiikkia, Straussin musiikkia. Ja, meine Damen und Herren, es bleibt mir nur mehr, mich von Ihnen zu verabschieden. Das Straussjahr ist beinahe vorbei. Ja, nythän sanoo sitten jäähyväiset, hyvät naiset ja herrat. Motion and emotion. Ich freue mich auf ein Wiedersehen mit Ihnen in Wien. Ja, huomenna motto on liike ja tunne. Kiitoksia. Danke, Herr Strauss. Vielen danke. Vielen danke für das Kompliment. Nyt kun ollaan Wiener Blutia hetkiä henkäistä. No niin, ja ilmeisesti Viinistä vielä pääsemme puikahtamaan Argentiinaan. Otetaan Argentiinan aika hyppäys, nimittäin Argentiinassa kello on tällä hetkellä uutta vaille 6:30 illalla. Ja jälleen kerran matkamme luonnon keskelle noin 1200 kilometriä Argentiinan pääkaupungista Buenos Airesista pohjoiseen, jonne menemme jälleen, tai toistamiseen oikeastaan, menemme katsomaan tuonne Etelä-Amerikkaan vesiputouksia. Siellä on Iguazu-nimiset putoukset. Iguazu tarkoittaa suurta vettä. Siellä on sanotaan 275 vesiputousta. Ja tuo korkein putouskohta on 78 metriä. Annetaan viiniläisten kuitenkin soittaa soittonsa loppuun. Ja sitten siirrytään tosiaan aikamatkaa vielä tuonne Etelä-Amerikan. Ja siellä on 120 lapsen kuoro siellä Iguazin putouksilla. He esittävät laulun, joka on tehty uudelle vuosituhannelle. Muuten moneskohan se mahtaa tämän illan aikana olla. Nyt on kyllä laskusta pudonnut yksi sun toinenkin. Nyt on melkoinen kirjallinen. On. 5 minuutin kuluttua kuitenkin nähdään tällä kanavalla uutiset. Katsomme summaamme, mitä päivän aikana on tapahtunut. Mutta nyt avaruuden kautta aika hyppäys tuonne. Siellä näkyy Argentiina. Thank you.
más a chicos pobres, que tengamos más plata, un lugar para vivir, para los padres que no tienen trabajo, que tengan. Y si no consiguen trabajo, que por lo menos queden en su casa. Felicidad. Que no se mate la persona. Que no contaminen. Que la gente no corte los árboles. Que no lo lastimen. Hay muchos pajaritos. Sí, que no hagan mal a las personas. Que no usen las armas. Que no peleen. Que no jueguen bruto. Que usen papel reciclado. Que no ensucien. Y que el mundo sea como los dibujitos que los autos vuelan. Que esté todo cómodo. Ojalá que pueda pasar de año. Que haya mucha paz. Traiga más felicidad. Y que tenga un nuevo milenio nuevo. A los niños de este mundo canto yo. Alejandro Lerneria ja Mercedes Sosa, Argentiinan suosituimpia artisteja. Täällä 2000 tänään ohjelmassa on seuraavaksi vuorossa uutiset suomeksi ja ruotsiksi. Niiden jälkeen piipahdamme pienen matkan maailmalla, kunnes palaamme kotoiseen Suomeen ja Helsingin Senaatintorille 10:50, jolloin alamme seurata suorana lähetyksenä kotimaan tapahtumia. Siellä on paljon hienoa ja rauhallista tunnelmaa luvassa. Nyt uutiset. Toimituksesta. Tätä aattoa on ympäri Suomen juhlittu alkuiltaan mennessä rauhallisesti. Poliisi ja aluehallituskeskukset eri puolilla maata ovat pitäneet alkuiltaan jopa tavallista viikonloppua hiljaisempana. Viranomaisia ovat työllistäneet lähinnä vain sairaankuljetukset ja pienet peltikoraalit. Venäjällä on vuosi juuri vaihtunut ja Suomen säteilyturvakeskuksessa seurataan nyt tarkkaan Kuolan ja Pietarin lähellä olevan suuren ydinvoimalan toimintoja. Meillä pitäisi olla puhelimessa johtaja Heikki Reponen säteilyturvakeskuksesta. Millaisia tietoja olette sieltä nyt saaneet? No me olemme olleet puhelinyhteydessä molempiin laitoksiin ja toistaiseksi näinä uuden vuoden ensi kymmeninä minuutteina siellä on kaikki sujunut aivan rauhallisesti ja minkälaisia häiriöitä laitosten käytössä on esiintynyt. Odotettiko te minkäänlaisia ongelmia? No kyllä sähkön syöttöön, sähkön siirtoon kyllä kohdistui tiettyjä epäilyksiä, mutta itse laitosten toiminnassa ei odotettu häiriöitä. Mm. Yhtenä ongelmana Venäjälläkin on pidetty sähkön jakelun keskeytymistä. Näyttää nyt siis siltä, että sähkön jakelu pelaa. Kyllä näyttää kaikki olevan kunnossa. Onko mahdollista, että ongelmia tulisi vastaan myöhemminkin?
No kyllä se on hyvin mahdollista. Nyt on tuolla Japanin laitoksilla esiintynyt pieniä häiriöitä, että sen tyyppisiä voi sitten kyllä muutamien lähituntien aikana tulla esiin. Hyvä. Kiitoksia johtaja Heikki Reponen Säteilyturvakeskuksesta. Kiitokset. Täällä kotimaassa yksi keskeisiä paikkoja, missä seurataan mahdollisia vuosituhanteen vaihtumiseen liittyviä ongelmia, on koko maan sähkönjakelu. Ja sitä seurataan Helsingin ydinkeskustassa. Siellä on toimittajamme Kauko Paksula. Kauko, onko mitään ongelmia tähän mennessä havaittu? Täällä Suomen sähköjärjestelmän hermokeskuksessa on aivan rauhallista. Miehitys on kyllä moninkertainen, mutta mitään ongelmia ei ole tullut esiin, eikä sellaisista ole muualtakaan mitään tietoa saatu. Voidaanko nyt jo sanoa, että mitään ongelmia ei tulekaan? Ei tule. Ei ole tullut itäiselle pallonpuoliskolle eikä tule Suomeen eikä läntisellekään. Näin voidaan nyt jo sanoa, vaikka ratkaisevat vaiheet ovat vielä edessä. Kyllä. Mikä se ratkaiseva hetki on? Suomessa se on nyt ensin puolen yön vaihe ja sitten toinen semmoinen ehkä ongelmallinen on kello 2 yöllä. Mikä silloin voi tapahtua? Silloin on semmoinen hetki, jolloin järjestelmät saattavat, jos jotain käy, niin myöskin häiriintyä, koska silloin on Greenwichin aika nolla. No on puhuttu valtavista ongelmista, joita voi tulla tässä vuodenvaihtuessa. Ovatko nuo puheet nyt pelkkää kuplaa? Puheet on kuplaa tai sitten asiat on hoidettu ainakin suurissa järjestelmissä hyvin. No koska lopullisesti voidaan sanoa, että ongelmia ei tullut? No meillä on kello 2 jälkeen niin täysin selvää. Me jäämme seuraamaan tänne tilanteen kehitystä. Nyt takaisin sinne Pasilaan. Kiitos, Kauko. Venäjän väliaikainen presidentti Vladimir Putin vakuuttaa, että sananvapaus ja yksityinen omistusoikeus säilyvät Venäjällä. Ministeri Vladimir Putin toimii väliaikaisena presidenttinä maaliskuussa pidettäviin ennenaikaisiin vaaleihin asti Jeltsinin ilmoitettua yllättäen erostaan aamulla. Putin on tällä hetkellä myös ylivoimaisesti suosituin ehdokas seuraavaksi presidentiksi. Maailmalla Jeltsinin ura on kiitelty. Esimerkiksi Yhdysvaltain presidentti Bill Clinton sanoi arvostavansa Jeltsinia, koska tämä tuhosi kommunismia. Puoli maapalloa on siis jo siirtynyt uudelle vuosituhannelle. Moskovassa vuosituhannen vaihtumista julistettiin näyttävällä ilotulituksella puolisen tuntia sitten. Ja kuten tuosta aikaisemminkin kuulimme, pelättyjä milleniumongelmia ei Venäjällä ole esiintynyt. Maan itäosissa, jossa vuosituhat on jo vaihtunut, muun muassa ydinvoimaloiden on kerrottu toimivan ilman häiriöitä. Kiinassa ja Japanissa vuosituhat vaihtui jo 6 tuntia sitten ja sielläkään vuosituhannen vaihtuminen ei ole aiheuttanut ongelmia. Sitten vielä lyhyesti säästä. Vuosi alkaa keskimääräistä kylmemmän sään merkeissä. Pilvisyys on koko maassa vaihtelevaa, lähinnä Kainuussa ja Lapin itäosissa sataa vähän kevyttä pakkaslunta. Pakkasta on maan eteläosissa keskimäärin 5-10, maan keski- ja pohjoisosissa 10-15 astetta. Länsi-Lapissa voi paikoin olla kylmempääkin. Ja lauantai-illalla etelätuuli voimistuu Pohjanlahdella kovaksi. Tässä oli tämä lähetys ja me palaamme ruutuun seuraavan kerran 1:30. Ja tässä myös tämän aamun muut lähetykset, joista ensimmäinen kello 7:15. Mutta näkemiin siis 1:30 ja oikein hyvää uutta vuotta teille kaikille.